Hyvää iltaa urheilusta. Joensuulainen suunnistusseura Kalevan Rasti järjestää torstaina kevään ensimmäiset kuntorastit. Suunnistusradat on laadittu Joensuun areenan lähistölle Mehtimäen ulkoilureiteille. Kalevan Rastin toiminnanjohtajan Simo-Pekka Finken mukaan kolme ensimmäistä kuntorastitapahtumaa järjestetään ulkoilureittien varrella. Kalevan Rasti järjestää kuntosuunnistuksen aina torstaisin. Tiistain kuntorasteja järjestävät vuorotellen Liperin Taimi, Kontiolahden urheilijat, Joen suunta, Selkien sisu ja Kontiolahden varuskunnan urheilijat. Tapahtumia kertyy kesän aikana kaikkiaan 51. Kuntosuunnistus sopii hyvin aloittelijoillekin. Rasteja voi lähteä etsimään tavanomaisella lenkkeiluvarustuksella. Järjestäjiltä saa kartan ja tarvittaessa myös opastusta. Finke vakuuttaa, että ilman kompassiakin pärjää hyvin. Joensuulainen Jippo valmistautuu parhaillaan jalkapallon ykkösen sarjakauteen. Jippo pelaa tulevana lauantaina Joensuussa Suomen Cupin ottelun Tampere Unitedia vastaan. Pitkään seuran tehtävissä toiminut Marko Nygren aloitti tänä keväänä Jipon turvallisuuspäällikön tehtävät. Mitä turvallisuuspäällikön tehtäviin kuuluu jalkapallo ykkösessä, Marko Nygren? Ottelutapahtumissa tärkein on varmasti se, että toimin järjestyksenvalvojen esimiehenä ja ratkaisen mahdolliset ongelmatilanteet. Siihen kuuluu myös paljon muuta, eli päivitetään turvallisuussuunnitelmaa Jipolla ja hankitaan poliisilta lupia ja sitten yhteistyö kaupungin tekniseen virastoon, poliisiin ja palloliittoon on myös tärkeitä tekijöitä. Mitkä asiat ovat yleisölle kaikkein tärkeimmät jalkapalloottelussa? No, yleisölle varmasti tärkeä asia on se, että yleisö uskaltaa tulla peleihin ilman että on pelkoa siitä, että heidän turvallisuus on uhattuna, ja Siihen me Jipossa tällä kaudella panostetaan ja tehdään turvatarkastuksia ja katsotaan vähän ihmisiltä, että ei löydy mitään luvatonta. Se on iso tekijä. Säähän me ei pystytä vaikuttamaan, niin vaikutetaan turvallisuuteen. Ja oheispalvelut on totta kai tärkeä, peli on tärkeää, kaikkien näiden yhteissumma sitten. Olet pitkän linjan jalkapallomies. Missä tehtävissä olet aikaisemmin toiminut Jipossa? Joo, 22 vuotta on ollut kaikkinensa jalkapallossa jo mukana ja Jipossa vähän niin kuin aikaisemmin muissakin seuroissa, niin vähän tämmöinen sekatyömies. 2008 oli edustusjoukkueen joukkueenjohtajana Tapani Kärkkäisen Natunaisa parina ja siihen mahtuu järjestyksen valvontaa, tilastojen tekemistä ja varmaan unohan aika monta, mutta siinä varmaan nämä tärkeimmät. Kerrotaan vielä, että joensuulaistaustainen jääkiekkoilija Miro Aaltonen on valittu Suomen joukkueeseen alle 18-vuotiaiden maailmanmestaruuskisoihin Saksaan. Espoon Bluesissa pelaava lahjakas hyökkääjä pääsi kovaan kevätkuntoon alkukauden pilanneen selkävamman jälkeen. MM-pronssia puolustava Suomi aloittaa kisat torstaina ottelulla Norjaa vastaan. Ja nyt hyvää illanjatkoa.